Mites hissin kisarinteen rakentaminen on edistynyt? No se on ihan hyvin edistynyt, että nyt se alkaa olemaan valmiina tuossa ja rinne on itse asiassa lumetettuna tällä hetkellä ja odotellaan tuossa, että ensi viikolla päästään lumet tasoittamaan siihen ja toivon mukaan saataisiin ensi viikolla myös hissi siihen valmiiksi, mikä nostaa tuolta rinteen alaosasta tähän puoleen väliin, niin saataisiin rinne oikeasti käyttöön sitten. Rinnehän on tuommoinen reilu 600 metriä pitkä ja siinä on noin 180 metriä tai 183 tarkalleen korkeuseroa. Eli tässä rinteessä pystytään tulevassa järjestämään myös pujottelu maailmankapin kisoja mittojen puitteissa. Profiilihan on semmoinen hyvin monimuotoinen, että siinä on aika kovia jyrkänteitä ja sitten nopeasti vaihtuu taas tasanteeksi se tai loivaksi osuudeksi ja sen jälkeen taas lähtee jyrkkänä osuutena ja sitten siinä on myös tämmöisiä vinokallistuksia, että se on erittäin haastava tämmöinen kilparinne ja samalla toimii myös hyvänä harjoittelurinteellä sitten näille alppiseuroille. Kyllähän siinä sanotaan, että rinteen ehkä vaativin osuus on kyllä siinä lopussa, eli maaliin tullessa ja maaliin tullessa sen rinteen jyrkkyys taitaa olla yli 50% kuitenkin. No sanotaan, että meillä on tulevaisuudessa tavoitteena, että me saataisiin siihen rakennettua tällainen yksi iso tuolihissi, joka nostaisi tuolta Talvijärven ala-asemalta tuonne tunturin huipulle suoraan. No ei tästä varsinaista kilpailijaa tule leville, vaan varmaan semmoinen yhteistyössä tulevaisuudessakin voidaan miettiä sitten, että onko levillä vuosittain maailmankappi ja kenties Rukalla sitten olisi aina silloin tällöin tämmöinen vähän isompi maailmankapin avaus, missä voisi olla sitten vähän enemmän lajeja samaan aikaan laskettavassa. Nordic Openingin lajit, mitkä nyt on nämä maastohiihto, yhdistetty mäkihyppy. Sitten meillä on tänä vuonnakin on jo freestylin maailmankappi täällä olemassa kumpareikossa, se voisi olla lajina. Lumilautailun paippi voisi olla samaan aikaan lajina täällä. Ja siihen sopisi myös sitten tämmöinen alppihiidon pujottelu lajiksi kanssa. Eli täällä olisi tämmöiset suuret maailmankapin avaukset niin sanotusti Rukalla sitten.